Onko ne? Onko tosiaan ne? Kilpailun on valittu rankkojen testien jälkeen 3 valioyksilöä. Kilpailupaikkana toimii Oreveden kuivahko, luonnonkaunis möljä. Minä toimin kilpailun juontajana ja ylimpänä tuomarina. Tervetuloa seuraan Oreveden Robinsonia. No niin, teidät on valittu Oreveden Robinson kilpailuun. Voisitteko hieman kertoa itsestänne? Kiitos. Minä olen Matias Juntunen ja tämän kanssa me olemme hotelli- ja ravintola-alan yrittäjiä. Minkälaisia harrastuksia Juntusella on? No, kaikenlainen hyväntekeväisyys, reservin upseerit ja rotast. Millä mielellä Juntunen lähtee kilpailuun? No, voitto mielellä. Eiköhän se potti tule meidän perheeseen. Näin voi hyvin käydä. Maistusko juon täällä muuten makeille? No kiitoksia. Tehän olettekin suuri hyväntekijä. No niin. Onneksi olkoon. Teidät on valittu Oreveden Robinson kilpailuun. Yes. Mikäs miehen nimi on? Mä oon Lahtisen Roope. Mikäs on miehen ikä? 52. Miehen ikä. Mikäs Lahtisen on? Onnikko kuski. Sano se. Niin, kanssakilpailijoille kaikille, niin joku pätkä tsemppiä kisaan ja reilu peli. Päivä! Moro moro! Me ollaan nyt ne kilpailijat sitten. Tulkana auto vaan nyt nopeasti. Mikä ei mitään vaan. Nopea vaan. No niin, onneksi olkoon. Teidät on valittu Oreveden Robinson kilpailuun. Mikäs teidän nimi on? Pakarinen. Sporttipakarinen. Sporttipakarinen. Mikäs sportin ammatti on? Urheilija. Ammattiurheilija. Joo. Mitenkä sportin lisäravinteet? No kyllä nappeja saa vetää, kun hän ei kärähdä. Ja millä mielellä lähtee sportti kilpailemaan? Varma voitto. Ei mitään. Viikon päästä nähdään. Onnea kilpailuun. Reippain vieli. Muista sai. Aattele. Laisi. Jep, jep, jep. Ja sporttipakarinen. Ei mitään, sporttipakarinen. Kama kanto ja auto on road. Nopea. Tsemppiä Mattilaan, tsemppiä Mattilaan. Toimissa Tempa, tempa, tempa. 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 Mukaan vaan reilusti. Ei miehen tarvi hävetä, jos se laulaa. Reippain mielin, muista saina. Aattinen, vaiti. Jep, jep, jep.